tälleen. Ootapa nyt kannattaa justiin näin. No niinkö ne läheltä jotakin puut? Nyt meni letku kuule mulla. Nyt korvat hörölle. Tulee mielenkiintoista dataa. Tässä on nyt Kaaniala ajanut ja... No moro! Nyt on mielenkiintoinen päivä eessä, että tuli tämmönen mahdollisuus, että päästiin Tukkitomin kanssa samoille pinoille. Onnistui järkätä tämmönen päivä, että lähdetään Tomin kanssa kokeilemaan ajokonetta ja päästään vielä vaihtamaan autoja, että minä hyppään Tomin Kaaniin ja Tomi hyppää tähän Renaulttiin. Niin katsotaanpa minkälaisia ajatuksia herää toisten autot tämän päivän aikana. Ollaan tosiaan samalle pinolle menossa nyt lastaamaan ja joo, kyllä se ajoitus sattuu kohille. Katsotaanpa onko Tomilla vielä unihiekkaa silmissä. Moro! Huomenta! Lähetäänkö nökölle? Joo, lähetään hakkeen tuolta. Puhutaan tuo navigaattori koko ajan korvaan. Joo. Kyllä ne asiat joskus järjestyy kohille. Yleisön pyynnöstä samalle pinolle. Jep. Tuo... Lähdetään kattoo, että mitä me saadaan aikaisemmin päivän aikana. Niin joo. Tuolla ne ois puut. Joo, menkö nää eellä? Joo. Tää pikkusen perrauttaa täältä vauhtia. Tuonne pitää aika hyvin koukata tuonne sivutielle, niin pitää pikkusen perruuttaa, että pääsee. Pistetäänpä tuo puhelin päälle. Onko sulla puhelin päällä? Pitää ottaa vissiin normipuhelu, ei oo Tomilla varmaan tuo radiopuhelin päällä. Joo, nyt on hommat isolla. Tubettajat työnnättelee peräkkäin pinolle. Huomenta. Huomenta. Laitan tosta. Joo, huomenta vaan. Laitan ton kajarin päälle, että annetaan ääniä tää. Niin, minä että onhan sulla varalta kamera mukana, jos meillä tulee tälle päivää tilanteita. On tietenkin. Joo. Joo, ei, meillähän on tarkoitus nyt tästä viedä kuormat ja kokeilla vähän toisten autoja. Ja olisiko mielenkiintoinen päästä kokeilemaan. Tuossa on mäkiäkin heti. No Suomen miehet nauraa, että melkoisia mäkiä, että ei juuri kamerassa näy. No sehän se on, että eihän ne näillä korkeuksilla mitään semmosia seiniä oo ainakaan. Täällä on tämä kääntöpaikka Mysteerio. Joo, onko se joku lenkki vai? No tämä on linksautuspaikka, mutta tässä saa tyylihan on vapaa, mutta pakollinen. Minä käännän tällä lailla. Kato ite, että miten... Kato, kun mulla pitää ekaa kääntää. Elä tuu kovin lähelle tänne muuten minun perässä. Ai jaa, mä näytän kuule valoa, niin sä näe peilistä. Näytä vaan joo, ei se... Mullahan on kissan näkö. Joo. Mulla on kissan näkö, niin ei oo ongelma. Niin minä käännän tällä lailla, mutta
Sehän se on monesti täällä, että ei ole sitä yhtä ainoa ja oikea tyyli. Että jos näet paremman tyylin, niin saapi suorittaa ihan omalla tyylillä. No. Mitä tasavälissä puikataan? Ootapa, kun minä mietin, että vai mahutko nää puikahtaa sieltä? Joo. Mitä tumma? Joo. Kun minä Ei mun pitää tehdä. Kun minä pystyn kyllä perruuttaa tuonne taakse, jos nää käännät samalla lailla. Joo. On tämä kyllä erikoinen tilanne. Täällä somesta tutut autot nyt värkkäilee. Eikö sä menee hyvinkö siitä perruuttelet sinne, niin Niin jo, joo. mä voin. Ja mua haittaa vaikka tämä kaamia menee eellä, ei oo läti. Joo. No se varmaan menee luonnollisimmin nyt ehkä silleen, että jos nää käännät tuossa minun eessä, Joo. niin kyllä se varmaan sulla on nyt sitten mentävä eelle. Että jos minä peruutan nyt pois eestä tästä ja käännätkö nää samalla lailla kuin minä? Vai onko konkarilla omia vinkkejä nyt tähän? Ei mulla oo mitään. Kyllä mä varmaan samoittain käänny. Joo, tämä on vähän silleen, että illaahan tässä on kyllä moneen suuntaan, mutta sitten kuitenkin niin vähän hankala tuo, että mihin sitten punauttaa tuon kääntöpöydän, että kun tässä on tätä koivikkoa sitten läsnä niin sanotusti. Mutta kuitenkin semmonen hyvä senssi, että pystyy sitten pelautumaan justiin kahdella autolla. Tälleen. Ootapa, nyt kannattaa justiin näin. No niinkö ne läheltä jotakin puut? Joo, siinä oli semmonen vaeltava koivu. Vaikka Tomi katsoi peileistä ja minä katsoin ulkoa, että siitä vaan perruuttaa menemään, niin silti sinne vaelsi tuommoinen koivu auton taakse. Autot saatiin ainakin ympäri, että kukaan ei jäänyt. Eikö se ole puoli voittoa, kun autot on ympäri? On, että ainakin näillä näkymin ollaan ainakin kotia päästään täältä. Että. Sillä järkevästi tehtiin, että kaania tekee etuuksista. Tää on aina se merkkitaistelu. No sehän on aina, ja kyllähän sitä ei joko hopiaa tarjolla, sehän on kyllä se on kyllä totta. Tuossa on yli nuppikuorma sulle noita. Nupi saa täyteen siitä ja vähän yli minun mielestä. Joo. On se mahtava homma tämä. Mahtava homma tämä homma. Joo. Joo, ei me tehdään justiin sille, että ei ruveta toisille tekemään kuormia, kun jos meillä on eri lailla nuo. Oliko sulla jotenkin eri lailla se siinä ne vivut? En mä tiedä eri lailla, mutta on ne erilaiset tuo nostorit ja ei ne oo ikinä ne ei oo samanlaisia niinkö. Niin se on, niin kuitenkin se on mukavahan se on, että ollaan joskus kotonakin silti tältä seikkailulta, niin jos tehdään kuormat toisille, niin meillä ei me... Ei se ole ikinä kotona, jos se... Ei, niin se pääsee. Ei oo paljon lämmennyt tämä nosturi, kun tässä on tosiaan nestelämmitys. Mulla oli Mulla lämpeni tuolla välillä ihan kunnolla. kun
Minä vein kotiin tämän rekaan. Minä olin tosi kotona rekalla, niin täällä on ikkunat kuurassa ja paljonko, en kyllä kahtonut, paljonko täällä oli pakkasta. Onko sitä reilu 10? Mitä sitä on? Sieltäkin 90, joku 9 tai 10 astetta se on. Joo. Ei tämä mikään paha keli on muuten. Pistetään penkin lämmitin vielä päälle, niin ainakin allalta päin sullaa ukko, jos ei muualta. Ainakin kesällä nuo satteet, niin saattaa ainakin johonkin, varsinkin ukkosrintamat, niin saattaa johonkin voimalinjaan pysähtyä ja mennä pelästä eteenpäin. Joo. Mä voin odottanut harhaa kuvitelmaa, että tuntuu vaan joskus sen, että ei tuu tietylle alueelle. Joo, ei se oo kyllä ne... Mulla kävi justiin syksyllä ja mulla olisi ollut hyvät videokontentit, mutta minä hukkasin ne, kun mulla venyy tämä YouTube-aloitus. Mulla oli yksi semmonen setti tuolta. Oli jo melkein viikon näyttänyt, tai tiesi, että siellä ei oo satanut. Oli semmonen lanssi, että se oli niin nippanappa, että ehkä ihan kuivalla sieltä voi käydä kokeille, että kestääkö ajaa. Ja oli jo syksyn puolella ja sitten minä, että no nythän se on ollut melkein koko viikon, että kohta viikko, että on satanut edellisen kerran. Ja lähdin työnnättelemään ja se oli tuolla 200 kilometrin päässä se paikka. Ja siirryin sen pitäjän puolelle ja mikä ennustus ei luvannut vesisaetta. Joo. Pääsin sinne pitäjän puolelle, missä ne puut oli, niin olisi hanat auennut siinä, että vettä rupesi tulemaan ja no eipä se sitten auttanut kuitenkaan, kun ei ollut sielläkään se yksi lanssi. Niin eipä se auttanut, kun työnnätellä pinolle ja se oli ihan nippana Laitoinko minä siitä sen yhden klipin silloin, kun se... Saattu se alla. Oliko siellä sulla tuli jotakin rampukki sinne vaan? No joo, se tuli vanteita myöten sieltä se yhden notkoon yli ja se justiin riitti voima Renaultissa siitä, kun minä tulin. Ja mulla oli siitä niinku sillä ajatuksella sitten kun näin, että täällä tulee vettä ja niin poispäin, niin oikein ajattelin, että nyt kuvataan. Ja siitä oli videot mulla tallessa, mutta ne meni hukkaan sitten tuossa. Joo. Koska sitähän on melko puukäsi ollut ja on noiden tietokoneiden kanssa. Sitähän saattaa jotkut videot vahingossa poistaa. No joo, ja sitten nuo ääniongelmat mulla on ainakin ollut viime aikoina sitä. Joo. Nyt pitäis olla Mä meinaa olla ongelma, kun tänne on tuolla ojatantossa ja niin kapia tuo ojakko tulee Vähillä unilla vaan. Nyt meni letku kuule mulla. On nähty tämä puuajo. Ei tuota pantaa kannata ikinä irrottaa se pakka. No ei, mutta Tämähän on yleensä niin vinosakin nosturi, että se yleensä... Liekko tuo on sitten jotenkin, kun se en saanut siltä puolta. Tältä puolta naksautin vaan justiin sai auki nuo, mutta... Joo. Ja sehän saa kuitenkin iskuja ja... Eikö tiedäkö mikä siinä oli se homma? No. Oliko se justiin mutkalla tuo? Se ei tällä toisella puolella, se ei mahtunut tulemaan auki sieltä. Onko siinä hyvä? Joo. Vieläkö? Varmas siinä. Onko sulla pahasti kuorma kesken? Panna tuokin. Ei, se onko muutama koura. Niinpä sehän menee aina viimeisellä kouralla. Eikö meikki? Jep. Nyt se jos saahan tämä vielä tonne. Mä sinä tekeen kuormaa, niin mä vaihan nämä letkut. Joo.
Vaihdetaanko sekin? En tullut. Letkuun vaihto epäonnistuminen. Joo, oli ne eilen jännät paikat mulla tuolla. Oliko se eilinen video eiliseltä päivältä? Oli. Ai jaa. Tiedätkö, että tuosta joku särki kierti? Ihan varmasti. No se on helpompi vaihtaa se viereinen, jos meillä on. Minä justiin mietin, kun se Jaakko on vaihtanut yhden letkun, että missä se sitten pitäisi tuolla olla silti. Aha. Joku myllyräs, tämä näytti jo niin hyvältä. Pitääkö tuota... Entä minä... Vähän on... Mitä? Hiiopissa oli nuo jikipäitä, kato kaikki. Minun mielestä paljon nätimpejä letkuja. Nuo jikipäät. Täältä näyttää, että pitäisi vähän niinku sinne päin. Niinpä. Saa niinku, ootapa, tuossa asennossa, vai näyttääkö se täältä vaan? Siinä asennossa. Lähtisikö menemään? No se oli yhden kerran menossa, mutta mä en tohtinut oikein. Olisi joku millä painaa pitää olla. Pitääkö siihen ottaa? Vaikka ne siltä puoleltakin vähän painaa. Kyllä se pahalta näyttäisi, että se on niinku vinossa. Onko, minäpä katson, jos meillä on uusi letku tuossa ja se lähtis menemään. Kerta se on irti, niin kokeillaanpa lähtisikö se uusi letku siihen. Tai jos nippaa olisi. Tuommoista nippaa ei varmaan ole mukaan. Ei varmasti. Se on ei tommosia ole kiinni. Se pitää kyllä saada niinku... Kerralla menemään nyt maaliin. Kato, läpävi alta. Siihenkö tarjotaan vuotta? Se on mölvää. Kokeilen. Kokeilepa. Eikö se nyt näytä, että se on suorassa? Vai onko? Mikähän tuo nippa? Nyt lähti menemään kiertelle. Eikö lähtenytkin? Lähti. Vaihdetaan sekin. Mulla pitää vaan iltapäivällä hallilla käydä rässäille uusia. Meni sivulaatikko tyhjäksi. Tukkitomi särki mun nosta. Katsotaan mitä ramakea me vielä tälle päivään saadaan aikaiseksi. Tää on oikeesti aika pientä näitä hommista. Oo. Ei mulla ainakaan ahista vielä yhtään. No ei, tää on ihan normaali. Tuossa pyöritäkö nää sitä jo? Eikö niin joo, se pitää tuonne. Loppuvila. Pannaanko se koko matka?
Saisko sen reunimaisen tuosta? Ei sitä ei pääse piettämään tuolta. Tätähän ei oo niin justiin, vaikka ei laitakaan, kun oma nosturi. Ulkonäköjuttuja enempi täällä, että jos se siihen pankkoon repääsee, niin se ei se spiraali paljon. Ei mitään merkitystä. Kyllä se kuule repiää. Mutta sehän on te teette ite nämä punaiset. Onko nuo vihreät teidän tekemät? Eikö ne oo originelle? Niin, mä että se ei varmaan, jos se on originelle, niin se varmaan menee. Mutta joku on tehnyt nyt oikeita letkuja, kun mullahan silloin niin, se letkunvaihtovideo, niin se oli justiin tänne päähän tuo, niin siinä meinas kans teetättää, kun ei ollut oikea pää siinä letkussa. Se meni kans justiin, siis se oli ihan viimeinen kourallinen, kun se tupsahti silloin. Joo. Veinkö minä se 9 töistä se jo pois? Eikö se on tuossa? Tämä on paljon tiukemmalla tuolla tuo. Siinä mielessä huoneena spiraalista. Jos menee letku, niin tää ei tiedä yhtään mikään letku se on. Siis ei, mulla piti 3 käydä nosturissa. Joo. Se on just semmoista niin. Ja melkein aina kun täällä on työkavereita niin vähän sen täällä metässä, niin miljoona kertaa parempi kuin ei ois edes spiraali. Se pitää varmaan vähän piettää vielä avaimella, että se ei ihan pyörikään siellä. Veepä vielä kunnolla. Se tulee öljyä vähän. Sullahan oli ne rypsiöljy vai mitkä ne? Eikö ollut? Kerätään nuo lumet talteen. Viiään tonne. Eihän tullut. Eihän tämä pyöri edes käsillä tämä. Niin totta. Nää saat tuosta letkusta vaihdettua sen pään No periaatteessa, mutta nämä ei niin. Ajettua tuolla kirrattua tuosta. Niin sä saat tuolla. Onko hyvä? Joo. Työnnäkö sen pultin läpi? Menikö? Joo. Sinähän voit sitä ostaa tuon kärryn mulle sitten. Minä nostan tähän nuppiin vielä muutaman tonnin. Joo. Eikö? Ei. Se meni sinne päin. Stuntti seis. Sillä päin. Menikö nyt? Joo. Missä siellä on se kiinni? Se on kato tuossa poskessa. Eikö niin joo, se on semmonen. Oliko mulla täällä? Tää on semmonen virityspultti. Näitä ei ole vähän. Joo, senkö hukkaa, niin saa ruveta improvisoimaan. Melkein hommaisin heti Minä kyllä otan hallilta mulla pitää ottaa tämmönen joku oikea, josta mä joskus pitää käyttää tämä. Tuo on niin viheliäinen irrottu. Tuo kun saat irti, niin ei sitä saa ikinä takaa. Niin. Se on aina sitten pinolta käynyt. Tuo oli tämä boksi sitten sulle. Tämä on muuten. Onko sulla lämmin tuo? Mikä? Sammuko mulla kamera vai sulla? Eikö mä sammuta? Tuota. Jos ne pitää pätkiä, niin minä
Niin jo. Joo. Jaa, sitä on lähetty. Joo, tuonne vasemmallekko sitä mennään. Joo. Niin katsotaanpa varsin miten, meillähän ei oo identtiset kärryt eikä silleen, mutta katsotaan vähän miten kärryt tulee meillä tuosta. Siihen jää sulla jäljet nyt kun ajat, niin minä katon vähän, että tuleeko mulla paljon sisempää vai ulompaa tuo. Joo, mä voin tulla siihen. Koittaa tulla pööpöön. Pitää otetaan varmaan tuo vesipullo siihen. Digikortti pitää ottaa ja sitten omaa kamera. Niin jo. Käytännössä koko omaisuus. Niin. Ootahan, jos mä kerkiin, niin mä tuun kuppaan. Mä kerkiin. Kyllä nää varmaan kerkiät, jos haluat keretä, niin se riittää. No, aivan joo. Nollataanpa Tomille tuo ajotietokone. Saat siikailla kulutusta. Napaa perää, latijousi, mitä näitä kaikkea oli. Minä nollasin ajotietokoneen, niin nää näet tuota kulutusta sitten tossa. Joo. Enköhän minä. Eihän mulla tarvitse automaatti työntää päälle. Niin. Ajellaan sievästi. Joo. Odotellaan. Joo. On pelit ja vehkeet. On pelit ja vehkeet. Ei sitä tullut Kaanialla nyt ajettuakaan. Tässähän on vähän saman tyylinen tämä kepakko mitä tuossa Renaultissa. Mutta rippeli Kaania Tukkitomin ajokki on nyt alla ja eiköhän se tästä ala hahmottumaan, että mitä nämä on miehiä nämä autot sitten. Pitääkö mulla ottaa tuo takki päälle, että me saadaan tässä porinoita. Saadaan povitaskuun tuo puhelin kaiuttimella, niin millä mallilla? No hyvällä mallilla voi lähteä ajelemaan. Minäpä katon, jos minä tällä... Sinä otit varalta lukot multa jo pois päältä, että minä en aja tönkkilukko päällä. Minä otin heti jo molemmat lukot pois. Onko tässä nyt... Tässä on manuaali. Miten se tässä meni tuo automaatti päälle? Painat siitä viiksen päästä muistaakseni. Eikö? Joo, niin teki. Niin se teki, joo. No, mä lähden perään tästäkö.
mistä se pimenee tämä kabinetti? No ei se, katsotaan kohta, kunhan tässä pitää vähän katsella näitä namiskoja, että... Ai mitä? Ai se hyttikö? Niin. Joo. Eikö oikealla kädellä jossakin siinä on? Joo, tuossa joo, löytyi se. Joo. Entä työvalot? Ne on ratin vasemmalla puolella ne 2 nappia. Joo. Joo. Sammuko? Joo, sama. Sisävalot sammuu pää yläpuolelta siitä. Niin onkin, mutta tuosta pannaan vai päälle. Automaatille ja... On se Scania hyvä ajaa. Ei voi kyllä tuntea jo tässä nyt, että ei tämä niinku haeskentele. Joo. Ja se on kaikki lisävalot vissiin päälle. On varmaan joo. Pitäis olla joo. Ja nuo on työvalon napit ja... Teillä on niin lämmin. Se on sitä, pyöräytetään sitä oikealta rullasta sitä. Muuttuuko se jotakin tuossa näytössä? Pitäisikö sun... Pitäis. Tuossa näkyy jotakin kulutuksia vaan. Pyöräytäpä sitä nuppia niin ihan reilusti vasemmalle vastapäivä. Joo, tuossa. Nyt korvat hörölle. Tulee mielenkiintoista dataa. Tässä on nyt Scanialla ajanut ja on tosi hyvä ajoinen auto. Ei voi moittia ja vaihteisto vaihtaa kyllä nopeasti. Ja Tomi tulee Renaultilla tuolla perässä, niin Scania menee 2-3 litraa syö enempi tämä Scania. Me on nyt tultu 80 kilsaa kuormilla. Mulla otettiin tuohon yhteen ristaukseen, että paljonko on siinä kulutus, niin tällä oli 66,3. Renaultilla se oli siihen saman risteyksen 63,6. Ainakin ajotietokoneiden mukaan niin vajaa 3 litraa vähemmällä menee tuo Renaultti, mikä on aika yllättävä minun mielestä. Kumpikin on kutoskoneita, 13 litrasia ja kummassakin on napaa perät. Renaultissa on vielä pienirenkainen kärry perässä, että se ehkä pikkusen olisi tämä Scania puolella. Tässä on isorenkainen kärry perässä. Mutta on tuo ihan jäätävä tuo Renaultti kyllä autona, että mielenkiintoinen kuulla mitä Tomi tykkää, minkälainen se on ajella ja... Mutta nyt on niinku faktaa tästä kulutuksesta. Ja tuossa oli yksi semmonen tolokkumäki. Tämä tuli 4,7 se ylös. Me tultiin 90 automaatilla, ajettiin yli se mäki. Niin tässä kävi 4,7 vauhti Scaniassa. Renaultissa se vauhti kävi 44. Että 3 kilometrin ero. Että hyvin sitkassa on vetämäänkin kyllä se Renaultti. Että se kyllä tuntuu, että kun pikku vastainen tulee, niin se tippuu sinne 70 se vauhti. Mutta sitten se, kun mennään pienemmille vauheille, niin sitkassa on tulemaan silti noita mäkiä. Että on kyllä huikea testi tuli tästä reissusta. Mutta on kyllä, onhan se Scania hyvä auto ajella ja ei voi kyllä mitään moittia tästä Tomi Ajokista. Että
menee pienillä kierroksilla tämäkin ja jaksaa mennä. Tuntuu, että kyllä sen kuulee, että pikkusen tämä jaksaa paremmin mennä kuin Renaultti. Sen kyllä kuulee, mutta semmosia ajatuksia, että Renu on nyt kulutustestin, näyttäisi, että viemässä tuon kulutustestin Renaulttiin. Me mennään nyt purkamaan nämä kuormat, siellä ei kehtaa kuvata toisten pihoilla, niin pistetään nyt kamerat parkkiin ja seuraavaksi hyvätään ajokoneen puikkoihin.